hei, jalanjalka, minä olen härmän kankaan päästä. Jalanjalka, minä olen härmän kankaan päästä. Jalanjalka, pikkune ja häijy, pikkune ja häijy, pikkune ja häijy. Löytöjäni vanhasta kirjallisuudesta. Niitä on muutama. En mene tähän pointtihommaan. Se on niin nerokas, että minä sitä mielelläni enempää mainostu, mutta kun se on naapurin keksintö. Mutta yksi näistä keskeisistä on peräisin täältä kirjapäiviltä. Minäkin paarustin tuolla käytäviä ja sokkeloiden seassa. Ja sieltähän me katsellaan niitä kirjoja, vähän haistellaan ja maistellaan ja sitten joku jää vaivaamaan. Ja minua jäi vaivaamaan kolmen kirjan nippu. Niissä oli hienot kannet ja semmoinen ajan patina ja hintalappu, joka tuntui silloisiin tuloihin kohtuulliselta. Ja se kirjasarja oli Mihail Solohovin Hiljaa virtaa Don. Laina oli voimakastahtoinen nainen. Ja niin oli isänikin, ja puhumattakaan minusta. Koko ikäluokka tämän sai lukea ja siitä oppia kaikkia kysymyksiä ja kypsyä ja kypsentää itseään. Täällä on hyviä tarinoita. Muun muassa pikku Matti asui isovanhempiensa luona. Ei ollut housuja, kun ei ollut rahaa, eikä paljon housuihin pantavaakaan ollut. Hamet päälle, naurut ja naljailu, sitten löytyi housut, isot lahkeet pienellä pojalla. Maaherra, isoisän sotakaveri, sattui siihen portin pieleen ja tarjosi maata ja mammonaa, mutta turvaisa, köyhä arki voi. Lähden Sakaria Stopeliuksen kuvailemien haavan höytyjen äärelle. Ovat vanhan kirjallisuuden päivät kirjan ystäviä kutsuneet jo vuodesta 1985. Työ kirjan elinkaaren pidentämiseksi ja vanhan kirjallisuuden arvostuksen kasvattamiseksi on ollut vaikuttavaa ja menestyksekästä. Haluan lämpimästi onnitella kaikkia vuosien varrella vanhan kirjallisuuden päivien järjestelyihin osallistuneita. Olette rakentaneet tänne omaan kirjapääkaupunkiinne kulttuurisesti ainutlaatuisen ja tunnelmaltaan poikkeuksellisen vetovoimaisen tapahtuman. Merkittävin oppi kaikesta lapsena luetusta kirjallisuudesta oli sen ymmärrys, että ihmistyyppien, tunteiden ja tapahtumien kirjo olikin paljon laaja-alaisempi kuin mitä nuori mielikuvitus olisi koskaan voinut sisäsyntyisesti hahmottaa. On täysin ymmärrettävää, etteivät yhteisöllistä elämäänsä pääosin verkossa elävät diginatiivit lapset priorisoi lukemista vapaa-aikansa ajan käytössä. Kenties heidän kodissaan ei edes ole kirjahyllyä, josta salaa lainata mielenkiintoisia teoksia. Verkon vetovoima on vahva. Sosiaalinen media koukuttaa, reaaliaikaiset kommunikaatiokanavat houkuttelevat jatkuvaan viestittelyyn ja pelejä on yhtä paljon kuin ihmisiä maapallolla. Kiitos.
Huomio. Emmi Tuomasson, Klaus Tuomasson. Olkaa ystävälliset, tulkaa mahdollisimman